Ja tervetuloa takaisin Muotoileva palveluhallinnan videoiden pariin. Tällä kertaa me puhutaan ketterästä muutoshallinnasta. Monet on varmasti törmänneet työssään tilanteisiin, joissa perinteisen muutoshallinnan päälle ymmärtävät on ajautunut konfliktiin ketterien menetelmien puolesta puhujien ja edustajien kanssa. Todellisuus ei tietenkään ole niin mustavalkoista, että me voidaan puhua kahdesta täysin vastakkaista ryhmästä, joiden näkemykset eivät kohtaa, vaan kyseessä on aika monisäikeinen ja vaikea kysymys, jonka vastaus voi riippua siitä, mistä suunnasta asiaa katsoo. Poraudutaanpa asiaan vähän tarkemmin. Perinteinen ITILin mukainen muutoshallinta perustuu ajatukseen muutoksen kirjaamisesta, arvioinnista, suunnittelusta etukäteen, pyrkien välttämään muutoksen negatiiviset vaikutukset toimitettaviin palveluihin ja niiden suorituskykyyn, saatavuuteen ja käytettävyyteen. Erilaiset muutoshallinnan kontrollit huolehtivat siitä, että muutostyön suunnittelussa on otettu huomioon varmuuskopioinnit, testaus, palautussuunnitelmat sekä muutoksen vaikutusten tiedottaminen palveluiden käyttäjille ja asiakkaille. Muutoksen toteutuksen jälkeen tehty muutostyö ja lopputulos katselmoidaan ja mahdolliset huomiot poikkeamista kirjataan ylös ja niiden pohjalta käynnistetään tarvittavat toimenpiteet poikkeamien toistumisen välttämiseksi. Vanha tuttu PDCA-malli eli Plan, Do, Check, Act, jatkuvan palvelun parantamisen periaate, löytyy siis täältäkin sisäänrakennettuna. Ruudussa näkyvä muutoshallinnan aktiviteettikartta on vain yksi esimerkki mahdollista muutoshallinnan malleista, jota organisaatio voi käyttää. Ei siis ole yhtä oikeaa tapaa toteuttaa muutoksia, vaan useimmiten malleja tarvitaan useita, jotta kaikki erilaiset muutostyypit voidaan käsitellä tehokkaasti. Agile eli ketterä tapa toimia on inkrementaalinen lähestymistapa palveluiden ja teknologioiden kehittämiseen. Palvelut ja teknologiat tunnistetaan tuotteina ja niillä on nimetty omistaja. Omistaja määrittelee tuotteelleen tiekartan, roadmapin, joka määrittelee minkälaisia ominaisuuksia tai päivityksiä tuotteella aiotaan tehdä suunnittelujakson aikana. Uusien ominaisuuksien ja päivitysten suunnittelusta, rakentamista, testaamista ja julkaisusta vastaa Scrum-tiimi, jotka työskentelevät tyypillisesti 1-4 viikon sprinteissä niin, että jokaista sprinttiä edeltää sprintin suunnittelu ja sen lopulla arvioidaan sprintin tulokset retrossa eli katselmointitilaisuudessa. Ketterälle työskentelylle luonteenomaista tai oikeastaan vaatimuksena, että tekemiseen on olemassa kiinteä tiimi, jonka jäsenet on dedikoitu ketterän työn tekemiseen hyvin kokonaisvaltaisesti. Tiimi kokoontuu päivittäin lyhyisiin Scrum-tapaamisiin, joilla tehostetaan jäsenten välistä kommunikaatiota sekä ylläpidetään tilannetietoa sprintin tehtävän listalla olevista tehtävistä ja niiden tilasta. Agile ja Scrum-termien rinnalle on noussut myös termit CI ja CD, eli Continuous Integration ja Continuous Delivery tai Deployment, jotka tarkoittaa jatkuvaa integraatiota eri tuotekomponenttien välillä sekä näiden komponenttien jatkuvaa ja sujuvaa päivitystä. Pohjimmiltaan kyse on teknisten muutosten rakentamisen, testaamisen ja käyttöönoton automatisoinnista, jolla pystytään kiihdyttämään ja nopeuttamaan muutosten läpivientiaikoja merkittävästi ilman, että ohitetaan olennaisia kohtia prosessissa. Monissa organisaatioissa on jo käytössä ketteriä menetelmiä, ainakin osalla tiimeistä. Osa organisaatioista on myöskin lähtenyt ottaa ketteriä menetelmiä laajemmaltakin käyttöön, josta monet ovat jo päätyneet SAFe-mallin käyttöönottoon, joka antaa viitekehyksen monitasoiselle ketterälle toimintamallille. Samoin lähes kaikki organisaatiot ovat hyödyntäneet IT-palveluiden hallinnassa parhaita käytäntöjä, kuten ITILiä, TOGAFia, IT for IT tai erilaisia ISO-standardeja. Suuressa osassa näistä organisaatioista on käyty debattia näiden kahden maailman sovittamisesta. Korvaako ketterät menetelmät perinteisen palveluhallinnan? Onko ITS menneen talven lumia? Jos me verrataan tyypillistä perinteistä ITILin mukaista muutoshallintaa ja ketterää toimintatapaa, ei näiden kahden maailman välillä ole suuriakaan eroja sen suhteen, mitä tavoitellaan. Me halutaan tehdä muutoksia mahdollisimman sujuvasti, minimoiden muutosten vaikutukset palveluihin ja teknologiaan. Sen sijaan tekemisen kulttuurissa on merkittäviä eroja. Ketterät menetelmät luovuttavat paljon päätäntävaltaa Scrum-tiimille, joka saa itse ohjautuvasti suunnitella oman työnsä hyvinkin vapaasti sprintin sisällä. Perinteinen muutoshallinto taas pohjautuu kokonaisuuden hallinnoinnille ja kontrollille.
Kontrolli tarkoittaa, että muutos on kunnolla suunniteltu, sen vaikutukset on analysoitu ja huomioitu suunnittelussa ja että eri tiimien suunnittelemat muutokset eivät ole konfliktissa keskenään ja aiheuta näin suunnittelemattomia katkoksia palveluille. Toinen siis pyrkii mahdollisimman sujuvaan ja ketterään muutosten läpivientiin ja toinen pyrkii varmistamaan, että muutokset tehdään hallitusti minimoiden muutosten aiheuttamat vaikutukset palveluihin. Ketterät menetelmät ovat tulleet jäädäkseen ja niiden tuomat edut ja lisäarvo ovat kiistattomia. Muutoshallinnan kontrolleille on silti tarvetta, kun puhutaan liiketoimintakriittisten palveluiden ja teknologioiden hallinnasta, joiden rakenteet ja konfiguraatiot ovat monimutkaisia ja joiden hallinta edellyttää hyvää kokonaisuuden hallintaa ja koordinaatiota. Yhteenvetona voisikin siis sanoa, että kummassakin mallissa on omat vahvuutensa ja heikkoutensa, ja kun asiaa miettii hetken, ei kyse ole näiden kahden mallin yhteensopivuudesta, vaan siitä, miten ne täydentävät ja tukevat toisiaan. Siinä kaikki tällä kertaa, ja jotain muuta luvassa taas ensi kerralla. Moi moi!